Mä nyt noita Jeepin vanteita tuossa puhaltelin eilen, tai yhtä vannetta toisen puolen sai puhallettua, mutta toi teho alkaa tuossa pistoolissa oli vähän huono. Ja tämä suutin on niin pahasti kulunut jo, että sitten tietysti taas muistin, että kun tätä hiekkapuolustuspistoolihan saa kyllä. Siinä tulee sitten aina näitä, niin tässä on, ne on kolme varasuutita oli mukana, mutta kaikki on nyt käytetty ja pistooli kuitenkin toimii vielä ihan hyvin, niin ajattelinpa sorvata sitten, niin kun kerran nyt on mahdollista ja otin tuossa pultinmätkiä, nyt aina löytyy, tästä mä oon jotain sorvannutkin. En heittänyt menee, vaan toki kai sitten vielä jotain saa ja nythän siellä on taas käytetty. Tämä on vähän paksumpi kuin toi, mutta otetaan liian pois ja tehdään sitten ton mittainen suutin ja tehdään reikä sinne. Tämä on ihan hirveän isoksi kasvanut. Mä kattelin, että tuolla on aikaisemmin toisenlainen pistooli, siinä oli keraaminen tämä suutin, niin tämä on 6, tämäkin on vähän soikeaksi mennyt, mutta niin 6 milliä on toi. Ja tässä on 8-9 milliä jo tää levelan 10, en oo mitannut, mutta teenpä nyt sitten ihan hyödynnetään sorvia ja tehdään itse suutin. Elikkä tehdään nyt ensin työntömitta. Onpa erikoinen mitta. Se on niin kuin 12 milliä ja 70. Tää on 16 milliä. Eli saadaan sitä nyt ottaa vähän aikaa.
mä tein tossa, nyt pitäisi olla viimeinen siivu, niin otin siitä pienen, en ottanut kaikkea, mutta otin tarkistusmittausta varten pienen siivun pois siitä, niin ...12.7 pitäisi olla nyt sitten saman kokoinen. Joo. 12.7. Jep. Ehkä nyt voidaan sitten ottaa tuosta tuo viimeinen siivu. Oliko tää takapylkkä nimeltään? Taisi olla. Niin on nyt sitten lukittu tähän. Tää on tää lukitus. Niin se pysyy nyt siinä paikallansa. Ja tästä saa sitten veivattua. Porattua ton reijän nyt sitten. Katsotaas nyt sitten, kuinka se käy.
katsotaan toi syvyys tosta. Onko se nyt? Joo. Siinä oli vähän pari milliä yli sopivasti. Sitten otetaan se irti ja sitten otetaan sahalla sopivan mittainen pätkä pois. Niin, siinä pitäisi olla nyt sitten vielä viilalla tai virkeleillä vielä viimeistellä. Niin, siinä olisi nyt sitten uusi, juuri uunista tullut suutin. Noin, sitten otetaan ja vaihdetaan se. Tämä on tosiaan kuusiokolo, ruuvilukitteinen. Sen verran purkkii, että tarvitaan pihdit. Mä laitoin vanhan sinne. Noin. Käs
Siinä olisi nyt sitten uusi paikallaan ja täytyy testata se vielä. Juu, tuossa joskus näkee vähän ihmeellisiä juttuja, niin kuin eilen paikallisen kaupan pihalla, kun oli lähdössä kaupasta, niin näin semmoisen, oli jääkaappi tai jääkaappipakastiyhdistelmä tai kylmäkaappi, mikä lie, oli hängitty autoon niin, että siitä oli ulkona enemmän kuin sisäpuolella siitä laitteesta ja vähintäänkin arveluttavan näköinen toimenpide, eli tuskin oli sitten ihan laillinen. Ei siinä oikein näkynyt mitään ihmeellä. Jollain tavalla se oli tietysti sidottu sinne, mutta en ainakaan itse olisi lähtenyt moiseen. Mutta katsotaan, kuvasta sen näkee parhaiten. We'll be right back.